ihmettä täällä oikein tapahtuu. Voipas käyn kysymässä tuolta Sarilta ja Mikolta. Hei Sari ja Mikko, mitä te oikein teette? Ei nyt kerkeä, Martti tulee. Siis mitä? Täällä on se... Martti tulee. Mä luin tosta opiston lehdestä, että täällä on se valon pisaroita tapahtuma, niin voisit sä vähän kertoa jotain siitä? Ei nyt ehdi, Martti tulee. No Mikko, kerkiäisit sä vähän kertoa jotain? No voi hyvänen aika. Oisin vaan kysynyt, että mistä tää tapahtuman nimi oikein tuli ja mitä siellä sitten tapahtuu sitten elokuun lopulla? Hirveästi on kysymyksiä, nyt ei ehdi kun Martti tulee. No, kun ihmisiä kiinnostaisi hirveästi tietää, että minkälainen tämä tapahtuma on, niin eikö nyt ihan muutamalla sanalla, jos kerrotte? No voi hyvänen aika.